Hyvää päivää. Äsken tehtiin toi video tuossa uppopaistettuja, eli friteerattuja näitä kananleikkeitä. Niin nyt voitaisiin tehdä sille, että pistetään nämä loput uuniin ja pistetään tuo. Noissa on nyt ollut, noi on ollut maustumassa nyt tuolla jääkaapissa joku, mitäs ne nyt olisi ollut, pari tuntia noin. Pari tuntia ollut maustumassa tuolla mausteessa. Noita samoja mausteita käytettiin tuota poppamiehen tuota Louisiana kajunia ja sitten tuota SPG Salt Pepper kahdellekki poppamieheltä. Eli tätä ja tätä. Nyt olisi tarkoitus sitten toi, tässä on ollut tää, täällä on kans vähän noita mausteita tuossa piimässä. Ja sitten täällä on tota panko korppujauhoa. Sitten otetaan tästä, nyt mulla on kummassakin kädessä hanskat, niin menee hyvin tästä näin. Nää on vähän aikaa huoneen lämmössä tuossa noin. Ui, ei vielä. Tuossa hyvin uitetaan tuolla piimässä. Hyvin painetaan tonne pankoihin. Tarttuu kiinni. Noin. Siinä on ensimmäinen. Sitten otetaan toinen pihvi. Noin. Hot Wingsejä tässä loppuviikosta. Mä oon ostanut ne jo, ne Hot Wingsit. Hot Wingsit on ostettu jo, mutta mulle on toi noin niin paljon tässä kaikkea muuta syömistä vielä, että se tekeminen siirtyy vähän aikaa, mutta on tulossa jo. Että jos jotkut odottelee sitä Hot Wingsin videoa, niin tähän yhteen jäi niin vähän tuota pankoa, mutta ei se haittaa. On siinäkin vähän tota, mutta elikkä siinä meillä on nyt nämä. Laittakaa ihmeessä hei kokeiluja. Laitamme uuniin. Siellä saa olla sitten ihan rauhassa, että nyt on toi 225 lämpötila ja ei ole kiertoilma uuni, mutta odotellaan ihan rauhassa ja katsellaan kohta. Siellä, oho, tulipas höyryä. Siellä ne kypsyy. Annetaan vielä hetki olla. Todi. Oi, oi, oi. Siinä meillä vähän rapeita on kyllä. Nyt annetaan vähän aikaa jäähtyä tuossa noin ja pistetään vähäksi aikaa toi päälle tuohon noin. Sammutetaan toi levy. Ne saa siellä vähän aikaa vetäytyä ja hetken päästä sitten katsellaan. Joo, tosiaan. Tuossa tehtiin noita
uppopaistettuja vähän aikaa sitten, niin käykää ihmeessä katsoa koko video, niin sieltä tehtiin ranskalaiset ja kaikki noi uppopaistettuina ja itse tehdyt majoneesit ja tällaiset, niin käykää ihmeessä kurkkaamassa se ja annetaan näitten nyt jäähtyä tuossa hetki vielä, niin paistetaan näitäkin kohta. Sitten otetaan vähän taas meidän tätä majoa, mitä ollaan itse tehty. Vähän semmoinen sinappinen majo. Tästä saa vähemmän sinappi sen kanssa, kun tekee muuten niillä ohjeilla, mutta laittaa vähemmän sinappi. Kannattaa itse silleen, että kun pistää pikkuhiljaa sinappiin ja sitten maistelee, niin pikkuhiljaa siitä, niin sitten tulee aina oikea määrä. Mä tiedän suunnilleen, että minkä verran mä laitan. Niin. Mutta ei mitään, hei, lähdetään maistelemaan. Oi, oi. Mä en tiedä, mutta tää on taas ihan sairaan hyvä. Ei voi kyllä muut sanoa, että pystäkää ihmeessä testiin. Kivikopikauppa. Kannattaa mennä. Mutta nämä onnistuu kyllä. Nämä onnistuu kyllä tosi hyvin. Tässä on viime päivinä tehnyt kyllä semmosia herkkuja, että ihoa kuin pieni possu. Ja varmaan äänestäkin kuulee, että on kyllä rapea. Oi, oi, oi. Tästä ei kona enää parane. Paitsi se uppopaistettu oli vielä parempaa kuin tämä kona. Siinä oli toi se friterausöljy teki sen mehukkuuden siihen vielä isommaksi, mitä se tässä on. Ei tääkään huono ole. Kyllä tääkin vähän semmoinen niin kuin mehukas on, mutta ei läheskään niin mehukas. Tee mitään, hei. Ei mitään, hei. Tässä on nää, tuossa versus. Toi on uppopaistettu ja toi nää uunissa. Nää loput tästä näin. Niin. Kyllä sit huomaa värillisen eron. Tää on kyllä mehukkaampi. Mut tää on kyllä terveellisempi. Et ihan miten vaan, että kumpi päin haluatte tehdä. Niin jos haluatte tehdä ja kokeilla, niin ehdottomasti kannattaa. Mutta ei mitään, hei, näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro!